ensimmäinen liike, millä lähdetään liikenteeseen, on niin sanottu lannesarana liike. Voi olla polvet pikkasen koukussa, kädet voi tulla tähän rintakehälle ja siitä lähdet puskee lantiota taaksepäin. Huomaa, että selkä mulla pysyy koko ajan suorassa, jolloin mä saan sen tuntumaan hyvin tänne takareisiin. Eli idea nyt lähtee maltillisesti tämmöisellä uppoavalla liikkeellä herättelee niitä takareisiä ja hakemaan vähän sinne tuntumaan. Kun valuu koko ajan jengiä linjoille, niin hypätkää saman tien tekemään. Eli nyt aloitettiin treeni ja puoli tuntia tehokas liikkuvuustreeni tänään taka- ja etureisille liikettä. Lempeä hengitys siellä mukana, tarkkaile sitä omaa selkää, jotta se tuntuma pysyy siellä oikeassa kohdassa. Ja muistakaa, että treenin lopuksi sitten voi kysellä tässä treenin aikana. En ehdi niinkään katsomaan kysymyksiä, mutta voitte laittaa sitten treenin päätteeksi tulemaan. Hyvä. Ja rentoutat ja ravistelet pikkasen. Sama hommeli, mutta yhdellä jalalla. Eli toinen jalka astuu eteen ja pidät sen nyt lukittuna, jos tuntuu hyvältä. Takajalka saa olla vähän koukussa ja lähdet siitä nojaamaan eteen. Taas tarkkailet sitä omaa selkää, että se pysyy suorana. Vähän niin kuin avaat rintakehää, kun laskeudut sinne alas. Ei ole sillä hyvä fiilis? Täällä on hyvä fiilis. Tehdään hyvällä fiiliksellä tänään treeni. Saadaan hyvä kehoa avaava treeni. Sopivasti haastava. Ja ehkä vähän silleen, että pikkasen jossain vaiheessa rupeaa ärsyttää. Koska ne on tehokkaita treenejä, niiden pitääkin vähän tuntua semmoista ärsyttävältä. Niin se tekee meille hyvää. Ja hyvä, pienet ravistelut. Ja sitten vaihdetaan toinen jalka. Eli toinen jalka suoraksi eteen. Toinen jalka voi olla vähän koukussa. Ja se lantio lähtee taakse. Selkä pysyy luonnollinen notko siellä. Ja sitten saat hyvää tämmöistä pumppaavaa liikettä. Eli rauhallisesti laskeudutaan sinne venytykseen. Ja rauhallisesti noustaan sieltä ylös. Hyvä. Täältä liikettä. Maltillisesti alas. Ja sieltä. Ylös. Ja viimeiset vielä. Hyvä. Ja sitten rentoiletaan. Seuraavaksi tämä etureisille vähän lämmittelyä. Jos tarvitsee, niin joku pehmuste voi laittaa tyyny vaikka sinne polven alle. Ja lähdetään tästä pitkästä asennosta laskeutuu sinne eteenpäin. Kädet voi tukea tuossa polven yläpuolella. Ja sieltä pusku suoraan eteenpäin. Eli saadaan hyvin myös sit etujalan sinne nilkan etuosaan samalla kaupan päälle hyvää treeniä. Mut tunnustele tässä näin vähän tuntumaa. Herätellään täältä näin. Ja kaksi kertaa vielä. Ja pidät koko ajan nyt alkuun liikkeen tällaisena miellyttävänä. Vaihdetaan toinen puoli. Ja sellaisena, että se ei tunnu liian napakalta, vaan saat hyvän fiiliksen sinne liikkeeseen. Pusket sieltä, rentoutat. Pehmeä hengitys koko ajan mukana, eli vältetään semmoista jäkittämistä. Jos tulee muuten jäkitettyä liikaa, niin älä jäkitä ainakaan treeneissä. Älä ainakaan liikkuvuustreeneissä. Koska sun pitää antaa sen kehon ikään kuin pehmentyä sinne mukaan, viimeinen toisto vielä, jotta se antaa meille tilaa tehdä sitä liikettä. Eli jos me kovasti jännitetään ja jäkitetään, niin ei se kehokaan meille anna sitten tilaa liikkua. Hyvä. Toistetaan vielä se yhden jalan lannesarana. Eli toinen jalka koukussa, toinen jalka suorana. Lähdetään puskemaan tästä taakse. Ja nyt me otetaan pieni juju mukaan, eli ala-asennossa pidätkin pari sekuntia. Ja koetat vielä vähän, menisikö lantio taakse, aukeisiko rintakehä, jotta saat hyvän venytyksen nyt sinne takareiteen. Parin sekunnin pitos vielä, niin pikkasen vaan lisätään painetta. Muistatte aina treenissä omaan syvyyteen. Älkää ahnehtiko, älkää puskeko liikaa. Voidaan jättää hetkeksi aikaa sinne alas. Tunnustelet, saisit kavattua vielä vähän rintakehää, venytys vähän voimistuu. 5, 4, 3, 2,
1. Ja sieltä lentoa. Huhhuh, kylläpä lähtee tekemään hyvää. Toinen puoli. Etumainen jalka suorassa, lantiota taakse. Ja pyri tarkkailemaan koko ajan sitä sun omaa selkää. Eli se tuntumaa hyvin siinä venytyksessä silloin, kun se notkahdus vältetään sieltä selästä. Ja se pari sekunnin pito ja sieltä ylös. Eli vähän voimistat sitä venytystä ja sieltä vapautat. Venytys, pito ja sieltä vapautus. Sitten seuraavalla toistolla voidaan jäädä sinne ala-asentoon. Pidetään sillä pikkasen pidempään. Ja nyt koetat sitä rintakehää avata sieltä. Ai ai, kylläpä tuntuu hyvältä. Vähän tehokkaammin siellä. Hetken aikaa 3, 2, 1. Ja sieltä ravistelut. Seuraavaan venytykseen auttaa, jos sulla on joku koroke, sohvan kulma, penkki siinä, että saisit jalan sinne korokkeelle. Eli voidaan vähän tehdä tämän näköistä liikettä. Toki sama liike voi tehdä myös lattialla. Ottaa vähän tukea, eli laskeutuu alas ja suoristaa. Mutta helpompi tehdä alkuun tämmöisellä korokkeella. Eli lähdet laskeutumaan sinne lantiota alas, takajalka voi vähän koukistua. Sen jälkeen suoristat etumaista jalkaa ja otat siellä venytyksen. Eli laskeudut lantiosta alas tänne etureidelle, hyvä tuntuma. Suoristat jalkaa suoralla selällä, pieni venytys. Ja tämmöinen dynaaminen pumppaava liike. Täällä voit ottaa vähän tukea käsillä sieltä polven yläpuolelta. Saat hyvän tasapainon pidettyä. Jalka suoristuu ja vähän venytys. Alas. Ja taakse venytys. Eli tässä me saadaan vähän lisättyä painetta siihen liikkeeseen. Kuten huomaa, niin tuntuu oikein mukavalta. Jollain voi tuntua vähän ei niin mukavalta, jos kroppa on kovasti jumissa. Toinen puoli. Eli takajalka päkiälle. Käsillä voit ottaa tukea sieltä polven päältä, lasketat alas ja sieltä venytykseen takareidelle. Eli täällä edessä, siellä etureiden lantioalueella liike saattaa jollain tuntua vähän lonkan kovistajissakin, jos ne on oikein jumissa. Venytä tänne, suorista, laskeudu eteen ja sieltä venytystä. Pari kertaa vielä eteen. Pyrit pitää sitä suoraa selkää, taas hyvä tuntuma sillä venytyksessä. Helposti me pyöristetään, hyvä rentoutta, kun halutaan mennä se syvemmälle, mutta monesti sitten se liikkeessä katoaa sitten se venytys, venytyksen tuntuma. Hyvä. Nyt meillä on sitten semmoinen ensimmäinen semmoinen staattinen harjoitus. Tänään mä lupasin tuossa alussa, että on vähän napakampia harjoitteita, niin me vähän herätellään kehoa sillä, että me otetaan nyt askelkyykky, mutta pidennätkin vähän sitä askelkyykkyasentoa, jos pystyt. Tarpeen mukaan ota tukea jostain, ja homman juju on seuraava. Eli lähdet laskeutumaan vähän alaspäin, ja vaan pidetään tässä. Voit nostaa kädet ilmaan, niin että se tuntuisi vähän venytystä. Käännät vähän häntä alle, niin sanotusti, eli lantiokorja alle. Pidät hetken aikaa ja rentoutat. Aika napakka. Mutta tänään mä lupasin vähän napakampaa treeniä. Toinen puoli, eli semmoinen vähän ekstra pitkä askelkyykky. Käännät häntä ja lantiokorja vähän alle. Lasketat tarpeen mukaan, otat vähän tukea tasapainoa. Pidät siellä hetken aikaa. Nyt tuntuma saa olla vähän enempi täällä takajalan puolella. Ja sitten voit rentouttaa. Saatiko homma juista kiinni? Tämä on tehokas. Nyt jos tuntuu sopivalta, niin otat vielä pikkasen pidemmälle, jotta saat tuntumaan vielä sinne etureiden puolelle. Eli voit vähän sen pidentää asentoa, ottaa tarpeen mukaan jostain kiinni. Ja sitten lähdetään laskettaa alaspäin. Pidetään 10. 10, 9,
Kolme, kaksi, yksi. Ja sieltä rentouta. Ja älä hätäile, jos pystyt tätä tasoa tekemään niin kuin näin, niin vaan lyhyempi asento, vähän tukea jostain. Jos pystyt, niin ota hyvä haaste vastaan. Eli jalka onkin selkeästi kauempana kuin polvi. Saadaan sinne etureidelle myös etureiden etumaisen jalan takareille tuntumaan. Ja sillä laskettaa vähän alemmas. Ja pidetään. Ja hymyillään. Koska tää on semmonen juttu, missä monella hymy hyytyy, niin pitää sitten vähän ainakin feikata pikkasen hymyä. Ja rentoutus. No niin, nyt on kaikki päässyt jyvälle siitä, että tänään tää ei ollut pelkästään lempeitä hommaa, vaan vähän napakampaa treeniä. Ravistelet sieltä. Ja hetkeksi aikaa päästään tekemään vähän iisimpi homma lattialle. Eli voit istahtaa alas. Ja nyt me lähdetään tekemään takareisille pientä venytystä. Eli ensiksi mä haluaisin nyt saa selkä pyöristyä. Ja nyt mä haluaisin, että sä voit kokeilla, että kuinka pitkälle sä pystyt kurottamaan tästä, kun sä pyöristät selkää. Pääsitkö tähän asti vai pääsitkö vähän pidemmälle? Hetki aikaa siellä pidät, miten pitkälle sä pääset. Ja sitten voit rentouttaa. Ja sitten monille semmonen ehkä uusi juttu, minkä mä haluan tänään teille opettaa, että sillä on tosi iso merkitys, mitä me ajatellaan liikkeessä, ikään kuin sillä liikkeen intentiolla, mitä me pyritään tekemään. Niin kokeilepa seuraavaksi näin. Miten pitkälle pääset venyttää, mutta sen jälkeen otakin idean, että lähtisitkin kämmenillä vahvasti puskemaan eteenpäin. Rutistat vatsalihaksista itseäsi kasaan ja lähdet puskemaan eteenpäin ja koetat mennä miten pitkälle pystyt. Pusket sieltä käsistä eteenpäin pidemmälle ja sitten voit rentouttaa. Niin saatat huomata, että hei, kas kummaa, jotenkin mysteerisesti sä pääset pidemmälle sinne venytyksessä. Niin nyt me otetaan tämä juju, ehkä myöhemmin lisää sitä, mitä siinä tapahtuu, mutta nyt tärkeä ymmärtää, että pidät tämä ajatus mielessä. Hengität sisään isosti, ulos hengityksellä, et puskee sinne eteen taivutukseen, pusket kämmenistä pitkälle, pidät hetken aikaa. Ja rentoutat. Sisähengitys. Uloshengityksellä pusku. Hetki aikaa siellä. Ja sisähengitys. Ja ihan sama mihin asti sinne liikkeeseen pääset, kunhan sä koetat puskee voimakkaasti ja sillä omaa ääripäätä liikkuvuudesta nyt haastat. Sisähengitys. Uloshengitys pusku. Vähän pidemmälle. Koetat vielä painaa sinne eteen. Sisähengitys ja vielä viimeinen kerta. Eli nyt mahdollisimman pitkälle sieltä pusku. Kolme, kaksi, yksi. Hyvä. Ja voit rentouttaa. Ai, kylläpä teki hyvä. Seuraavaksi jatketaan etureiden venytyksillä. Ja nyt me voidaan lisätä sille pikkasen painetta. Tässä helpompi, jos sulla on joku koroke käsille, millä saisit otettua sieltä selän takaa. Toki voi laskeutua myös lattialle, mutta se on vähän vaikeampaa. Eli etumainen jalka koukkuun, takimainen jalka istahdetaan sen päälle käsillä, otat tukea esimerkiksi sohvan reunasta. Sitten lähdet tästä puskemaan lantiota ylös. Jos tää on nyt haastava, niin teet sitä samaa, mitä tehtiin alussa, eli siitä polviasennosta etureiden venytystä. Eli venytykseen täältä näin. Pusket lantiota eteen, ojennat, pidät siinä hetki aikaa. Ja rentaa. Puske eteen, pidät siellä. Ja rentaa. Jotta hartia ei tule liikaa jännitystä, niin pyri painaa hartioita alas, lapaluita yhteen. Täältä pusku ja sieltä rentautus. Pari kertaa vielä. Puske täältä eteen. Ja siitä rentoutat. Ja vielä viimeinen. Ylös. Pidetään vähän pidempää. Onko teillä jo hiki? Mulla on jo vähän hiki. Ja tätä se meinaa, kun treenataan kunnolla liikkuvuutta. Napakampaan me ollaan vielä menossa. Toinen puoli. Mutta älkää pelästykö, tehkää omalla tasolla. Hyvä. Toisella puolelta lähdet puskemaan sitä lantiota ylös. Tunnet se etureiden.
ja vapautat sieltä. Antiojennus. Ja sieltä taakse. Jos polvi vähän kipuilee, niin ei tarvitse ihan jalas mennä, jos siellä on haastetta. Ajatat vähän ylemmäs, mutta tämä se lantio ylösnostovaihe on se tärkeä, missä se venytys tuntuisi hyvin. Lasket alas. Sieltä pusku. Ai, että tekee hyvää. Alas. Ja sieltä viimeinen pito. Jännität vähän pakaraa, lantio ojentuu vähän tehokkaammin. Pusket sinne, pidät hetken aikaa. 5, 4, 3, 2, 1. Ja hyvä. Sieltä rentoutetaan. Huhhuh. Sitten me tehtiin niitä pitkiä askelkyykkyjä. Ja nyt on tulossa lisää. Älkää säikähtäkö. Mutta se ajatus siitä, että se saisi sinne etureidelle myös vahvasti tuntumaan. Ja sitten lasketettua sitä. Tässä on alku hyvä olla vaikka penkkikorokkeena tai joku taso. Mutta perus pitkässä askelkyykyssä helposti me mennään niin, että se polvi menee tuonne eteenpäin. Mutta nyt se idea olisikin niin, että se jalka menee tuonne sen verran kauemmas, että me laskeudutaan tästä vaan sitten alas. Ja se etumaisen jalan takareisi saa myöskin vahvan hyvän venytyksen. Onko jengi valmiina? Mä tiedän, tää on tehokasta. Tästä tulee hyvä tuska sinne jalkaan. Mutta hei, lähdetään hakemaan. Kokeilet, mitenkä pitkälle asennolle uskallat mennä niin, että tasapaino säilyy myöskin. Otetaan 10 sekunnin pidot. Eli sit lähdet laskeutumaan alemmas. Pidät täällä. 5, 4, 3, 2, 1. Voit ottaa vaikka kädet vähän tukea. Ja ravistelet. Ja puolen vaihtaa. Kyllä rupeaa hiki tulemaan. Tätä se on sitten, kun tehdään tampakasti. Eli pitkä asento. Haastat ja lait laskettaa lantiota alemmas. Tai niin pitkä kuin jokaisen oma liikkuvuus kehonhallinta antaa myöden. Älkää menkö vauhdilla mihinkään. Väärin asento. 3, 2, 1. Ja sieltä rentoutus. Kyllä tekee hyvää. Toinen puoli. Jos haluat, tai me tiedän, moni ei varmaan halua, mutta me tehdään pikkasen pidempi. Eli minimissään pyrit pitämään sen 10 sekuntia, mutta halutessa myöskin 15 sekuntia, niin se tekee oikein hyvää. Katsotaan, minkä mittaiset sekunnit mulla on tänään. Pitkä asento ja lähdet laskettaa lantiota ja sitten pysytään siellä. Jos pystyt, pidennät vähän asentoa vielä. Pidät. 10 täynnä, halutessa jatka vielä. 3, 2, 1. Ja rentoutu. Ihana. En tiedä kuinka moni ajattelee siellä, että ihana. Mutta ihanan tehokasta, aivan varmasti. Sen mä lupaan. Kyllä tällä kehittyy. Tekee huolella. Ja muistakaa, keho pitää hyvin valmistella näihin, niin kuin me alkuun tehtiin. Sitten lähdetään 10-15 sekuntia tavoittelemaan. Pidät siellä. Kymppi kasassa, jos haluat, jatkat vielä. 3, 2, 1. Ja rentoutus. Kaikki tulee varmasti tosi ketterästi sieltä ylös. Kylläpä tuntuu hyvin jaloissa. Nyt otetaan pieni palautteluhetki. Eli nouset ylös, ravistelet sieltä ja palautellaan vähän jalkoja. Samalla pari info-asiaa. Eli tänään vedetään meidän puolen tunnin napakka liikkuvuustreeni. Jos sä haluat tällaisia ohjattuja puolen tunnin treenejä tosi helposti, tosi halvasti, niin nyt on sun tilaisuus livenä. Tänään tullut 6,5 tunnin treeniä pakettina. Ihan naurettava halpaa hinta, ei hevettää sanoa miten halvalla. Eli laitan 29€, 6 tällaista treeniä, siellä on lihaskuntoa ja liikkuvuutta, painotus vähän enemmän siellä liikkuvuudessa.
29 eurolla saa sieltä mun kotivalmennus.fi-sivuilta. Istu alas, rentolta ravistele. Linkki myös sinne suoraan, siihen treenipakettiin löytyy sitten mun biosta. Eli kun menette mun profiiliin Instagramissa, pikkasen keinottele puolelta toiselle, niin siellä on suora linkki siihen. Toinen pakollinen mainos vielä. Nyt elokuussa mun live-treenit Espoon Tapiolassa starttailee. Ja niitä jatketaan aina sinne joulukuun 16-17 päivä asti, niin sinne pääsee mukaan vielä. Elikkä oikeasti, jos haluat kehittyä, saada hyvässä treenissä fiiliksen ja meikäläisen valmennusta, ohjausta, henkilökohtaista, niin sitten vaan Tapiola Espooseen mukaan. Mutta siinäpä niitä. Nyt jatketaan treeniä. Aitajuoksija asento, ehkä mun inhokki ja vähiten käyttämä asento, mitä yleisesti enitään ennen käytettiin ainakin. Mutta mä oon kääntänyt sen tosi hyväksi harjoitteeksi. Ja kun te teette tätä harjoitteen, niin saatatte miettiä, että tämä ei ole teistä yhtään hyvä, koska tämä on tosi ärsyttävä. Eli taas tehdään tehokkaampaa juttua. Nyt te aktivoitte vahvasti etureiden. Ja meidän tehtävä olisi nyt tästä aitajuoksija-asennossa. Nyt se polvi voi olla tässä sisällä. Jos on tosi kova liikkuvuus, niin voi tehdä myös täältä, mutta suosittelen alkuun tekemään tästä. Eli ota kädet sinne maahan tukeen. Aktivoit vahvasti etureiden ja lähdet nostamaan etumaista jalkaa ilmaan suoraan. Ja pidetään siellä hetken aikaa. 2, 1. Ja rentouta se alas. Nyt otat ison hengityksen sisään ja sillä samalla intentiolla lähdet puskemaan itseäsi alas. Vedät sieltä vähän pidemmälle itseäsi säärestä tai pohkeesta tai jalkapohjasta. Ja sen jälkeen tuu takaisin istumaan. Polvi voi olla pikkasen koukussa. Toinen nosto. Imet sieltä. Koetat pitää ilmassa niin korkealle kuin nousee. 5, 4, 3, 2, 1. Alas. Etureisi voi tuntua vähän kramppaava. Sisähengitys. Ja pusket sinne pitkälle. Otat vähän sieltä lisää ja koetat laskeutua oikein syvälle. Vedät käsillä, saatko pidennettyä sinne venytykseen. Ai ai, eikö se olekin ihana? Sieltä jalka ilmaan, nosta, pidä, 5, 4, 3, 2, 1. Etureisi, rentouta, sisähengitys ja puske. Puolet ulos ja vedät sinne venytykseen syvemmälle. Pidä hetken aikaa. Meillä on vielä kerta tulossa. Tästä tulee hiki. Tää on voimakasta. Nyt jalka ylös. Pidä siellä. 5, 4, 3, 2, 1. Sisähengitys. Ja puske. Ja vedä. Nyt jäädään tänne pikkasen pidemmäksi aikaa omaan syvyyteen. Vahvistat hetki aikaa hengityksellä, sisähengityksellä. Pidät paikalla ja uloshengitys voi vähän sen laskettaa syvemmälle. Ja 10 sekkaa vielä. Hyvä venytys. Ja sieltä purat. Ja sitten olisi toisen puolen vuoro. Elikkä starttaa täältä näin. Kädet tukee etureisi nyt aktiiviseksi. Sieltä lähdet nostamaan jalkaa ilmaan. Vältät nojaamasta taaksepäin. 3, 2, 1. Lasketat alas, rentoutat jännitteet, sisähengitys. Ja uloshengityksellä pusket niillä käsillä pitkälle. Sen jälkeen voit lisätä sitä vetoa hetken aikaa. Pakita taakse. Etureisi aktiiviseksi. Sieltä nosto. 5, 4, 3, 2, 1. Rentouta. Sisähengitä. Ja sit puske. Sieltä veto alas. Napakasti. Tunnet sen venytyksen.
Ja sieltä. Kaksi kertaa vielä. Ylös. Pidät siellä. Aktivoit etureiden. 3, 2, 1. Alas. Sisähengitys. Ja puhalla ulos. Ja vedä. Voimistat sitä venytystä. Se saattaa tuntua osalla siellä selässä, jos se kalvo kiristää selän kautta, ei hätää. Se on hyvä avata sieltä. Ja sit viimeinen. Ylös. Kolme, kaksi, yksi. Sisähengitys. Puhalla. Työnnät käsillä oikein pitkälle. Sit otat sieltä ja lähdet vetämään, mistä kohtaa saatkin kiinni itse. Ja pysytään pidempään, että se puolisemmin saa. Muistat aina, että sulla on mahdollisuus ulos hengityksellä laskettaa itseäsi vähän syvemmälle. Pysyt siellä hetken aikaa vielä. Ja sieltä vapautat. Hyvä. Nyt vaan treeni jää päätteeksi huomaamatta puolisen tuntia mennyt. Vähän ravistelet, keinuttelet. Mietit vähän, miltä se tuntuu. Ja treeni, se on aina tärkeetä. Miltä se keho tuntuu, voit vähän testailla. Treenin päätteeksi vielä itse, että löytyisikö sieltä vähän tilaa, liikkuvuutta sieltä kropasta vähän enempi. Ja nämä on nyt niitä juttuja, millä sitä oikeasti saadaan keho auki. Eli päivittäiset kevyet jutut, mitä mä paljon jaan Instassa ja YouTubessa ja TikTokissa, niin niillä päästään sellaisia perusjumia vähän helpottaa, hyvää fiilistä kroppaan. Tässä se juju on, että oikeasti kehitetään sitä liikkuvuutta, hallintaa, tukea sen notkeuden kanssa, pakotetaan keho avautumaan ja se tekee meille tosi tosi hyvää. Hei, kiitos tästä treenistä. Ja nyt muistutuksena vielä, jos joku säikähti, kun mä sanoin, että siinä treenipaketissa uudessa on 6 treeniä ja onko ne kaikki näin kovia? Ei ole ihan kaikki näin kovia. Eli 2 liikkuvuustreeniä, niistä 1,5 tunnin treeni on vähän lempeämpiä. 1 on sit haastavampi. Sitten sieltä löytyy pari sellaista treeniä, missä on 1/2 lihaskuntoa suunnilleen ja 1/2 liikkuvuutta. Ja sitten sieltä löytyy 1 lihaskuntotreeni. Eli jos kiinnostut vähäkään, niin meet mun profiilin linkin kautta tai meet kotivalmennus.fi, niin siinä löytyy heti ekana uusi treenipaketti tänään lanseerattu. Elikkä helpot treenit sinne arkeen, 6 kappaletta 1,5 tunnin treenejä, nyt lanseerasin tämän 29€. Uudessa treenipaketissa tarjolla 6 kappaletta monipuolisia treenejä sekä liikkuvuuden että lihaskunnon kehittämiseen. Kaikki treenit täysin videomuodossa ohjattuna ja ohjaajanasi toimin minä, Jarno Härkönen. Toinen jalka vähän syliin, että saataisiin sieltä pakaraa nyt hyvin vähän öljyttyä. Eli jos pystyt, niin jalka voi olla vähän niin vaakasuorassa. Toinen käsi voi lukita nyt tuon polven lattia ja lähdetään takimmaista jalkaa tekemään ulkokiertoa. Jos haluat vähän kevyemmin, niin vähän käsien tuella lähdet laskeutumaan sinne pakaravenytykseen. Jos haluat saman tien vähän raskaamman, niin kädet ilmaan. Lasketat sieltä, pidät hallinnan vähän aikaa. Eli lähdetään tekemään ensimmäinen kierros. 10 toistoa omalla korkeudella. Let's go. Eli ranne, kyynärpää, hartia pysyy samassa linjassa. Keskivartalossa jännite. Kohtuu pitkä asento. Lasketat alas. Nojaat eteen ja sieltä ylös. Sulla on aina mahdollisuus ottaa vähän pienempi asento. Ottaa vähän tukea. Mutta sit mä haluaisin tän nojauksen. Sen idea on nimenomaan vahvistaa polven rakennetta. Lasketat alaselkä edellä, mutta sitten tulee tänne ylös. Eli tämä on nyt haastavin taso, jossa sä rullaat itsesi ylös. Tai sit sä koetat tässä vaan löytää hyvän tuntuman. Nostan tänne sivulle. Tämä on jo vähän vaimakkaampi. Ja mieti täältä se hyvä kierto sieltä hartiasta. Eli omaan korkeuteen, totta kai sitten jos on paljon liikkuvuutta, niin sitten sä voit tuoda sitä entistäkin korkeammalle sinne.
Nyt sitä rankaa saattaa vähän mukaan. Me saataisiin tämmöinen ympyrä. Lapaudut rutistuu, painuu alas, loittonee. Ai ai ai. Hyvin tulee lämmin. Hyvä. Sitten vaan ravistelet vähän se. Ja tässä meidän tämän kerran puolituntinen. Siellä taas vähän kokeilet, miltä se tuntuu. Miltä se tuntuu rankaa. Hei, loistava treeni! Ja nyt nautiskele tästä olotilasta vaan.